Omaishoito on joukkojen laji, älä jää yksin. Tervetuloa kuuntelemaan Oma puheenvuoro podcastia. Tässä jaksossa kerrotaan, jos olet omaishoitaja tai pohdit omaishoidon mahdollisuuksia ja sen haasteita. Omaishoitajana toimiminen on merkittävä ja vaativa rooli, joka koskettaa yhä useampia meistä. Se tuo mukaan niin suuria vastuuta kuin sydämen äänenkin kuuntelemisen tärkeyttä. Tässä podcastissa haluamme tarjoa sinulle selkeän ja käytännönläheisen opan omaishoidon keskeisistä asioista. Millaisia tukia on saatavilla, miten huolehdit omasta jaksamisestasi ja mitkä ovat tärkeimmät oikeutesi ja velvollisuutesi. Tervetuloa mukaan! Tänään pureudutaan aiheeseen, joka koskettaa yllättävän monia meistä. Kuka oikeastaan on omaishoitaja Suomessa? Meillä on tässä materiaalia, joka avaa tätä roolia aika hyvin. Joo, tärkeä aihe todellakin. Lähdetään liikkeelle. Mikä tästä sun aineistosta nousee niin kuin ensimmäisenä esiin? Tavoitteena on ymmärtää, mitä se omaishoitajuus oikeastaan tarkoittaa ja miksi sen tunnistaminen on niin keskeistä. No joo, aloitetaan siitä määrittelystä. Just siitä, miten näissä sun lähteissä se omaishoitaja määritellään? Joo, eli siellä on oikeastaan niin kuin kaksi tasoa. On se ihan virallinen, lainmukainen määritelmä. Eli se sopimusjuttu. Juuri se. Se vaatii sen sopimuksen hyvinvointialueen kanssa. Mutta sitten on se paljon laajempi todellisuus, se arki. Aivan. Eli omaishoitaja voi ihan hyvin olla kuka tahansa, joka säännöllisesti auttaa, läheistään. Oli se sitten sairastunut, vammainen tai vaikka iäkäs henkilö. Jaa, tässä on se kiinnostava juttu, että monet toimii just näin, niin kuin päivittäin auttaa vaikka pesuissa ja lääkkeissä. Niin. Eikä ehkä itse edes ajattele olevansa omaishoitaja, eikä niin? Juuri näin, just näin. Se on sitä jatkuvaa arjen auttamista. Ja se tekee susta käytännössä omaishoitajan, vaikkei sitä virallista paperia oiskaan. Selvä. No ketä kaikkia sitten tässä roolissa voi nähdä? Mainitaanko lähteessä tyypillisiä esimerkkejä tai rajoja sille, kuka voi olla se virallinen omaishoitaja? Joo, kyllä mainitaan. Eli käytännössä kuka vaan läheinen, voi olla puoliso, aikuinen lapsi, vanhempi, sisarus, mutta yhtä lailla ystävä tai vaikka naapuri. Se perustuu siihen luottamukseen ja välittämiseen, niin kuin sanoit. Joo. Mutta sitten siinä virallisessa roolissa on ne rajaukset. Eli palkattu hoitaja ei voi olla omaishoitaja sopimuksella, eikä myöskään sen hoidettavan oma alaikäinen lapsi. Okei, se on selkeä rajaus. No, tämä rooli ei varmasti ole aina helppo. Sun materiaalissa viitattiin myös niihin tunteisiin. Mitä sieltä nousi? Joo, ja tämä on tosi tärkeä pointti, ne tunteet. Siellä kuvataan sitä koko kirjoa. Aivan. Eli on sitä syvää rakkautta ja välittämistä, tietenkin, mutta sitten rinnalla voi olla, huolta, ihan valtavaa väsymystä, turhautumista, joskus jopa vihaa tai katkeruutta. Ja mikä tärkeintä, materiaali painottaa, että kaikki nämä tunteet on sallittuja. Ne on inhimillisiä. Se on hyvä muistaa. Ja sä mainitsit myös sen monikulttuurisen näkökulman tähän liittyen. Kyllä, juuri se. Eli aineistossa tuodaan esiin, että joissain maahanmuuttajataustaisissa perheissä voi olla tosi vahva se kulttuuri, että läheisistä pidetään itse huolta. Joo, totta kai. Ja se on hieno asia, mutta se voi samalla vaikeuttaa avun hakemista ulkopuolelta. Syynä voi olla kielimuuri tai ettei tunneta suomalaista systeemiä. Tai ehkä jotain epäluuloja viranomaisia kohtaan. Juuri niin. Ja tämä korostaa sitä, miten tärkeää on kohdata ihmiset kulttuurisensitiivisesti ja jakaa tietoa selkeästi. Totta. No, palataan vielä siihen tunnistamiseen. Sä sanoit aiemmin, että se on tärkeää. Miksi oman tai läheisen tilanteen, sen roolin tunnistaminen on niin keskeistä? Mitä se tarkoittaa ihan konkreettisesti sinulle, kuulijalle? No se on se avain kaikkeen tukeen. Ihan oikeasti. Kun sä tunnistat sen, myönnät itsellesi, että hei, mä toimin omaishoitajana. Sä avaat oven sille avulle. Okei. Kuten niissä lähteissäkin sanotaan, vasta silloin sä voit hakea ja saada sitä tukea, mitä sä tarvit jaksaaksesi. Ja se tuki voi olla monenlaista. Just niin. Se voi olla sitä rahallista, omaishoidon tukea, niitä lakisääteisiä vapaita siitä hoitotyöstä. Joo. Vertaistukea muilta samasta tilanteessa olevilta, neuvontaa tai vaikka koulutusta niihin hoitotehtäviin.
Eli jos ei tunnista sitä roolia, voi jäädä ihan yksin sen kaiken kanssa. Juuri niin. Ja se on paitsi sille ihmiselle itselleen tosi rankkaa, se on myös yhteiskunnalle kestämätöntä pitkällä aikavälillä. Omaishoitajien työpanos on ihan valtava. Niin on. Heidän jaksamistaan pitää tukea, ja se tunnistaminen on se eka välttämätön askel. Tässä tuli kyllä monta tärkeää pointtia esiin tästä sun materiaalista. Ehkä se isoin oivallus on just se, miten laajasta ilmiöstä on kyse, ja että sitä apua on oikeasti saatavilla, kunhan sen tilanteen vaan tunnistaa. Aivan. Ja niin kuin sielläkin todettiin, yksin ei kukaan jaksa loputtomiin. Avun hakeminen on, realismia, ei heikkoutta. Juuri näin. Jätekäänpä tähän loppuun sinulle kuulija pohdittavaksi, voisitko sinä itse, tai ehkä joku sun lähipiirissä, olla just tällainen arjen omaishoitaja, ilman että sitä roolia on ehkä koskaan nimetty ääneen? Ja jos näin on, niin millaista tukea siinä tilanteessa tämän keskustelun pohjalta voisi kaivata tai saada? Kiitos, että olit mukana syventymässä tähän aiheeseen meidän kanssa. Kiitos, kun kuuntelit oma puheenvuoro, jossa kävimme läpi omaishoidon perusasioita ja tukimahdollisuuksia. Toivomme, että sai tästä jaksosta selkeän käsityksen siitä, mitä omaishoito käytännössä tarkoittaa ja millaisia tukia sinä voit hakea. Omaishoitajuus on matka, joka voi olla sekä haastava että palkitseva. Tämä podcast on tarkoitettu sinulle, jos haluat löytää keinoja jaksamiseen, oikeuksesi ja hyvinvointesi omaishoitajana. Jos sinulla on ideoita tai palautetta oma puheenvuoro podcastille, laita se tulemaan osoitteeseen info@polli.fi. Voit myös seurata meitä muilla somekanavillamme sekä vierailla verkkosivuillamme osoitteessa www.polli.fi. Kiitos kaikille kuuntelijoille, että olitte mukana ja kuullaan taas seuraavaan puheenvuoron parissa. Pidetään yhdessä huolta niistä, jotka ovat pitäneet huolta meistä.